sinne. Siihen laitat sen. Se ei kuitenkaan ees. Aake, nyt tulee iso kala, kato. Aake. Kato, tuleeko iskelle iso kala. Kato paas. Tää pistää oikein kuule hanttiin. Kato, se on jo iso. Aurinkoa vasten ei oikein näe. Jive, nosta se virveli pois. Nosta virveli pois siitä. Hevon vittu, kun se virveli siitä. Se on täällä venejä. Aha! Iso kala. Pitikin tulla silloin, kun mä oon täällä. Tässä on se haavi. Vittu sekin on. Katokko, kun tuli iso kala. Joo, mä ootan. Kunhan se ei pääse vaan irti. Vaikka mä tulen tonne. Mä en näe yhtään tää aurinkoa vasten, että se onko se. No niin, mutta kun ei niin näe yhtään mitään. No, yritän vähän väsyttää sitä ensiksi. Ja koukkukala. Koukkukala. Tässä on se vaan tänne veneen viereen. Muuten se on sitä hommaa. Eikö se lähtee vetää ulos? Vittu! Tule tänne nyt satana läskimaha. Se ei oo oikein kunnolla kiinni. Se joko tosta etukoukusta. Se on pussi. Kai tämmöstä halakua satana jaksas kääntääkään. Kato, kun se ei tuumakaan tulla tänne veneelle. Kato, kun tuuli vie koko ajan tätä venettä pois. Voi vittu. Saanko laittaa? Kato, pääsi just irti tuossa haavissa. Sä haluat syödä sitä kalaa. Äiti ei Mitä halua. mä viias? Mä haluan. Mä haluan viiä se teho. Miten noin? Tässä on tää uistissa. Pääsi justi ja koukut aivan suorassa mutkalla. Suokalaa. Tuli iso kala.